Sjukvårdens vänner, titta hit. Du följer väl säkerhetsavstånden under matchevenemanget för att kunna garantera ett säkert... Pallo pysyy kuitenkin EFL, Forsman Smithille, Smith kääntää, pääsee laukumaan vaarallisesti siinä. Hyvin torjuu kuitenkin Töyrästuhan ja puolustus siivoaa sitten pallon väljemmille vesille. Hyvä veto siinä. Tässä nähdään uusintana tuo tilanne. Smith leikkaa sinne oikealle ja ampuu aika keskelle pysyvän miehen hyökkäykseen. Sieltä lähtee kuitenkin matalana Curinga. Yrittää matalaa keskitystä siinä kyllä jäädään puolustukseen. Curinga voittaa ensimmäisen pääpallon. Aierman toisen roiha. Sevun siivoaa sitten kulmapotkuksi tuon tilanteen. Hyvä tilanne siinä KPV:ltä. Kovacin pitkä pallo hakee Sebunia oikealta laidalta. Sebun myös ensimmäisenä pallossa. Hurme kuitenkin. Ja kakkospallon KKB syöttää keskelle Forsman. Forsmanin vasemman jalan veto ja siitä todella yllättävästä tilanteesta Pasi Forsman pääsee pinttaamaan kauden ensimmäisen maalinsa. Näytti todella oudolta tuo tilanne, mutta niin vaan vasuri kierteellä. Tässä nähdään uudestaan tuo tilanne. Sanuudulta huono tulkku siinä, kun KV pistää Forsmanille. Forsmanin vasuri puhuu aivan ylänurkkaan Tuupan kautta Hermanille. Pahkasalo. Pahkasalon matala keskitys siinä. Ei kuitenkaan omia Sanunu. Curinga. Curinga pääsee vetämään rangaistusalueen rajalta. Viuhuu laukaus kuitenkin muutaman metrin ohi Fionin maalista. Suhteellisen hyvä tilanne. Tässä nähdään vielä tuo. Curinga pääsee tykittämään tuolta. Olisikohan puolisen metrin tuolla kentällä. Ja muutama rohkea siellä aurinkokatsomossa edelleen sateenvarjojen alla vilpottaa. Smith, Konkobe. Ja siitä pääsee vielä Sevuun vetämään vasurilla. Kuitenkin suhteellisen suoraan päin Töyrästä tuo veto suuntautuu. Tässä nähdään vielä pitkä avaus Smithille. Smith pistää Konkobelle. Ja siitä pallo pomppii KPV:n puolustajan kauhan. Mäkinen antaa sille luvan. Siinä kuitenkin Konkobe ensimmäisenä Forsman. Tulee hyvin vastaan Sanunu. Sanunu kokeilee onneaan. Hyvä veto tuleekin. Fion torjuu Pahkasalo. Ja siinä oli paitsiossa. Pahkasalo jälleen paitsiossa tuosta tilanteessa. Hurme lähtee nousemaan. Keskelle Saariselle. Saarinen vetopaikka. Siitä lähtee hyvä veto. Fion kuitenkin torjuu kulmapotkuksi tuon. KPV:n toinen kulmapotku vuorossa. Tulee tuolta oikealta. Hyvä torjunta Fionilta. Tässä nähdään uusintana tuo tilanne. Saarinen pääsee sieltä 30 vetämään. Hieman viimeinen syöttö kuitenkin epäonnistuu. Curinga keskittää vasurilla. Heimonen hoitaa tuon. Kovacci. Ja siinä pääsee vetämään lähes saksipotkumaisesti Haierman ilmeisesti. Ja samalla sitten vaihtoja tulossa. Katsotaan tästä vielä tuo tilanne. KPV Byytär vaihtaa Urko Plani. Meleke pistää oikealle Haiermanille. Saarinen keskitys. Lindqvist kuitenkin ensimmäisenä tuossa. Sanunu. Siinä pallo välissä, Curinga, Ollila tikkaa vauhtia, vetää siitä, Fion nyrkkeilee pallon välimille vesille, Curinga paluu pallosta ja suoraan päin Fionia ja helppo pala kanadalaisveskarille siinä. Hyvä tilanne KPV:ltä, pari vetoa tuossa lyhyen aikaan, nähdään nuo kohta varmasti uusintana, tässä tulee ensimmäinen vetotorjunta, pallo Curingalle, Curinga paluu pallosta ja helppo palanen sitten. Rintakuoletusta siinä ei onnistu, siinä Tapani Sevuun hakee Smithiä. Smith juoksee siinä Hansu Pulsin selustaan ja siitä Smith tällä kauden 8. osumansa. Kyllä vain, Hansu Pulos ei ehdi siinä kääntymään ja nappaamaan tilannetta, vaan Darren Smith, etelä-afrikkalaisen laituri, iskee kauden 8. osuman. Tässä nähdään uusintana. Pallo leijailee tuossa hiljalleen. Hansu Pulos hieman väärin sijoittuneena tuossa tilanteesta ja Darren Smith vasta. Liukkonen, Ekström,
Lindholm, Dumbia, anteeksi, Konkobe siis. Näin saa luvan antaa. Ollilan keskitys osuu kuitenkin omaan pelaajan Joona Tapani. Ja Jan Fion löytyy, joutuu siinä kurottamaan vielä pallon eteen KPV:lle. Viides kulmapotku. Tässä nähdään uusintana tuo vapari. EFN pelaajan päästä kohti maalia. Ja Fion joutuu venymään. Ja Ollila antaa kulmapotkun. Tulee matalana etutolpalle. Fion siinä vaikeuksissa pystyy kuitenkin torjumaan tuon, ja uusi kulmapotku numero 6, edelleen Ollilla sitä antamassa. KPV:llä viimeiset painostuksen hetket tässä. Lisäajalla jo mennään. Sieltä lähtee Ollilan kulmapotku. Tällä kertaa Fion nousee korkeammalle, ottaa pallon haltuunsa. Ja pitää sen